Moi, mä oon Silja Kanerva, olympiapurjehtija ja tähtäimessä Rion olympialaiset ensi elokuussa. Lontoon olympialaisista rupeaa olemaan kohta 4 vuotta ja pronssijuhlistakin saman verran. Match race, jota silloin kisattiin, niin tippui pois olympialuokista ja tilalle tuli tämmöinen 49er FX, jota ollaan viimeiset 3,5 vuotta treenattu yhdessä Sinem Kurtwain kanssa. Meillä Sinemin kanssa on ollut hauska 3 vuoden taival, jossa on ollut vaiheita riittänyt joka lähtöä ja nyt sitten viimeinen rutistus on kuukauden päästä järjestettävissä maapaikkakarsinnoissa. Siellä on tarkoitus ottaa paikka Suomelle Rion olympialaisiin ja kisata siellä sitten 5 kuukauden päästä itse. Meidän menoa voi seurata Facebookista Kurtwain Kanerva Sailing-sivuilta. Tervetuloa!